Tilaa kanava ja jätä tykkäys tälle videolle, niin sä saat hyvää tuuria. No niin, morva on kaikille, se on Boomi täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi klippejä, jotka räjäyttää sun tajunnan. Muistakaa katsoa tää video ihan loppuun asti, te näette yhden todella creepin vauvan, joka on ehkä riivattu. Ja muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta ja lähdetään suoraan tämän päivän videon pariin. Nauttikaa videosta. Nää autot lähti liikkumaan itsestään. Tää on todella outoa, kattokaa tää. Tää elefantti oli todella kateellinen, koska tän hoitaja leikki toisen elefantin kanssa. Tää tyyppi heitti tän tyynyn ehkä vähän liian lujaa. Kun asiakas pyytää jättämään tilauksen ovelle. Joku tyyppi tilasi 63 burritoa. Tää merileijona osaa elehtiä niin kuin ihminen. Tässä on pieni tutoriaali niille, joilla on pitkät hiukset. Tsekatkaa tää magneettinen kirja. Tää on aika siisti. Kaikki oli hyvin, kunnes tämä tapahtui. Nää tyypit rikkoo hiekkalinnoja TikTok-videoita varten ja kun ne on valmiita, ne kierrättää sen hiekan ja tekee uudestaan linnoja. Kattokaa ton tytön reaktio tähän todella kirpeeseen karkkiin. Uskaltaisitko sä syödä tämmösen? Tää kissa ei tiedä, mitä vesi on. Tältä näyttää auringonlasku portugalilaisessa merikaupungissa. Toi aksentti tekee tästä klipistä ainakin 100 kertaa hauskemman. Tää on ehkä oudoin klippi, mitä mä oon tänään nähnyt. Mä voin vaan kuvitella, kuinka paljon toi sattui. Hyvästi varpaille. Mitä mieltä te ootte tästä Diorin lumilaudasta? Tää on aika cool. Tää tyttö skippas koulun tänään ja teki tätä sen sijaan.
miten muutetaan Kia Nokiaksi. Tämä tyyppi poltti yli 1000 kaloria tämän kardion aikana. Näin voi tehdä nakeista pieniä mustekaloja. Tämä tyyppi on ammattilaislaskuvarjohyppääjä. Älkää koittako ikinä ilman ammattilaisen apua. Mitäköhän mieltä noi hylkeet on tommosesta kuvasta? Tarviiko vessassa olla näin paljon vessapaperia kerralla? Tää tyyppi on ammattilainen tekemään stuntteja veneellä. Tää käärme luovutti ja antoi ton naisen voittaa. Näillä kahdella on melkein identtiset suut. Kenen pikkuveli tää oikein on? Tää tyyppi heitti vaahtokarkin talon toiselta puolelta toiselle ja otti sen vielä kiinni. Tällä tyypillä oli todella huono tuuri. Tää tyyppi käveli jääkylmään ilmaan märillä hiuksilla. Kattokaa mitä tapahtui. Silly man. Oh yeah, dude. That's a sick. That's a sick hat, bro. Where'd you get it? Paxson. Kiitos kaikille tämän videon katsojille. Klikatkaa nyt jompaa kumpaa ruudulla näkyvistä videoista, niin te voitte jatkaa videoiden katselua. Muistakaa myös tilata kanavaa ja tykätä videosta.